myötätuntoinen tuokio. Asetu sellaiseen rennon ryhdikkääseen asentoon, jossa on helppo istua mukavasti ja samalla hengitys kulkee vapaasti. Sitten voit itse päättää, haluatko sulkea silmät vai keskitätkö katseen lähietäisyydelle. Ja sitten voit aloittaa ottamalla muutaman rauhallisen ja hiukan tavallista syvemmän hengityksen. Niin, että huomaat hengittävästi ihan vähän syvemmin kuin tavallisesti. Sillä rauhalliseen ja tasaiseen tahtiin. Ja vähän syvemmin kuin tavallisesti. Ja sitten voit antaa hengityksen vaan asettua sellaiseen rytmiin, mikä sopii sulle justiin nyt. Ja anna vaan itsesi levätä tässä tasaisessa ja rauhallisessa hengityksessä. Samalla kun huomaat, että tuoli siinä alla kannattelee sua turvallisesti ja pitää sut pystyssä ja tässä hetkessä voit nyt vaan levätä. Huomion valokeilaa voi tulla erilaisia ajatuksia. Tai joku tunne tai kehon tuntemus voi pyytää huomiota puoleensa ja se on ihan ok. Mielen tehtävä on ajatella ja välillä mieli on vilkkaampi ja välillä se on rauhallisempi. Ja aina kun huomaat, että mieli lähtee seuraamaan jotakin ajatusta, niin voit onnitella itseä, että huomasit sen ja voit hetkeksi pysähtyä ja laittaa sen ajatuksen merkille ja sitten voit vaan antaa sen ajatuksen olla siinä tai jatkaa matkaansa. Et vähän niin kuin se olisi auto, joka kulkee ikkunan ohi, että se on hetken meidän näkökentässä ja sitten se taas jatkaa matkaansa. Ja siirrä sitten aina huomio valokeilla takaisin hengitykseen. Siihen, että hengitä tasaisesti ja rauhallisesti ja itselle sopivaan tahtiin. Ja samalla kun hengität tasaisesti ja rauhallisesti ja itselle sopivaan tahtiin, niin voit antaa selkärangan hiukan pidentyä. Voit pyöräyttää hartiat kerran taaksepäin ja avata vähän rintakehää. Ja samalla voit antaa semmoisen kevyen hymyyn muodostua kasvoille. Ihan niin kuin olisit jonkun sellaisen sulle tärkeän ihmisen seurassa, ketä et ole nähnyt pitkään aikaan. Ja samalla kun hengität tasaisesti ja rauhallisesti ja itselle sopivaan tahtiin, niin voit vaan panna merkille, että miten hymy mahdollisesti vaikuttaa kehoon ja olotilaan. Jos se tuntuu hyvältä ja miellyttävältä ja jollain lailla tasapainottavalta, niin voit antaa hymyn kulkea mukana tämän harjoituksen ajan. Jos se taas tuntuu jotenkin ikävältä tai kornilta, niin voit antaa hymy myöskin olla tässä kohtaa. Ja samalla kun jatkat sitä rauhallista ja tasaista hengittämistä itselle sopivaan tahtiin, niin
Voit laittaa yhden tai molemmat kädet siihen rintakehän kohdalle. Ja voit ajatella, että se käsi edustaa semmoista ystävällistä ja lämminhenkistä elettä sua itseäsi kohtaan. Et ikään kuin kädet olisi sellaista samanlaista suhtautumista kuin mitä luonnostaan koet jotakin sulle tärkeää ihmistä tai eläintä kohtaan. Et moi, onpa kiva nähdä. Ja mä oon tässä sun kanssa. Ja anna käsiä vaan levätä siinä rintakehän kohdalla ja samalla voit jatkaa sitä rauhallista ja tasaista hengittämistä itselle sopivaan tahtiin. Ja taas jos mieli lähtee seuraamaan jotain ajatusta, niin voit aina laittaa sen ajatuksen merkille ja tuoda huomion takaisin hengitykseen ja siihen ystävälliseen kosketukseen. Ja samalla kun jatkat sitä rauhallista ja tasaista hengittämistä, niin voit tuoda mieleen jonkun henkilön tai eläimen, kenestä sun on helppo tykätä. Se voi olla joku ystävä tai se voi olla perheenjäsen. Tai se voi olla lemmikki, joku koira tai kissa tai hevonen. Tuo vaan mieleen joku sellainen hahmo, kenestä sun on helppo tykätä. Ja keskity tähän hahmoon. Ja samalla voit vaan panna merkille, että ihan niin kuin luonnostaan toivot tälle toiselle kaikkea hyvää. Ja voit ehkä myös mielessä toivottaa. Toivon sulle kaikkea hyvää. Ja mä toivon, että sä olisit onnellinen. Ja että kaikki tuo, mitä sä koet, niin se on inhimillistä. Meillä on kaikilla välillä vaikeita tunteita ja se on inhimillistä ja mä oon tässä sun kanssa. Ja harjoitus on pikkuhiljaa päättymässä. Voit antaa käsien laskeutua takaisin syliin. Ja sitten voit ottaa taas muutaman hiukan syvemmän hengitykseen ja pyöräyttää hartiat pari kertaa ympäri ja ehkä vähän liikutella sormia ja varpaita. Ja sitten kun tuntuu semmoiselta sopivalta hetkeltä, niin voit avata silmät, jos ne on ollut suljettuna ja palata taas huoneeseen.